Mikä onkaan mukavampi ja samalla tehokkaampi tapa aloittaa päivä voimalaitoksella yhdessä tiiminä, kuin vilkaista höyryävän kahvikupposen äärellä yhdessä käynnissäpidon tapahtumat viimeiseltä vuorokaudelta? Todella helposti luettava Logbook-päiväkirja tarjoaa tämän mahdollisuuden, ja samalla on helppo sopia yhdessä tämän päivän oikeat tehtävät, jolla varmistamme laitosten käytettävyyden ja sen, että osaamme yhdessä keskittyä olennaiseen tekemiseen. Laitos- ja prosessiturvallisuusasioista ilmoittaminen Logbookissa tehostaa tiedonkulkua, kun koko organisaatiolla on viime hetken tilannetieto Valvomosta käytettävissä. Fortumin Logbook on elektroninen päiväkirja, jonka avulla saat tiukan otteen kaikkeen informaatioon, jota käyttö- ja kunnossapito prosessoivat voimalaitoksissa. Järjestelmä tarjoaa hierarkkisen struktuurin, joustavat vuorojen vaihdot ja tehokkaan hakutoiminnon sekä laajat tilastotiedot. Järjestelmä on erittäin helppo konfiguroida, oppia ja käyttää. Logbook on monitoimintainen ja erityisesti voimalaitoksen operointiin suunniteltu. Se toimii reaaliaikaisena kommunikaationa käytön ja kunnossapidon välillä. Logbook on kiinteä osa organisaation muistia ja se varmistaa, että tiedot ovat saatavissa välittömästi koko organisaation sisällä. Tiedot tapahtumista eri kohteissa ja laitteissa organisaation sisällä voi kaikki keskittää Logbookin avulla. Esimerkiksi tuotanto- ja vuororaportit, memot, tiedotteet ja ajoittaiset työohjeet voi kaikki tallentaa Logbookiin kirjausten lisäksi. Logbook on huipputietopankki käytölle ja kunnossapidolle. Se on luotettava ja tehokas, ja se toimii nettiselaimella, niin tietokoneella kuin tableteillakin. Logbook on helppokäyttöinen, ja se sopii kaikille, myös heille, joilla ei ole kokemusta tietokoneiden käytöstä. Logimerkinnät ovat helppoja ja selkeitä, sillä merkinnät on linkitetty oikeaan sijaintiin voimalaitoksen hierarkiassa. Logbookissa on sisäänrakennettu ilmoitustaulu, johon saadaan helposti tärkeät ilmoitukset koko henkilökunnan luettavaksi. Monipuoliset hakutoiminnot mahdollistavat minkä tahansa tiedon löytämisen. Logbook mahdollistaa kaiken kirjatun tiedon jäljittämisen, joten mitä tahansa voimalaitoksessa tapahtuukaan, se ei jää Logbookilta huomaamatta. Logbookin voi myös asettaa mille tahansa kielelle. Logbook on helppo muokata ja suunnitella jokaiselle työryhmälle sopivaksi. Järjestelmä mahdollistaa tiedon keskittämisen ja tiedonsiirron eri organisaatioiden välillä. Oli kyseessä sitten tuotantotapahtumat, vuorolistat, memot tai tiedotteet, Fortumin Logbook on aina ajan tasalla.